Sinut pitäisi viedä korvatunturille, mutta kenellekä sijassa? Takaisin, paras. Olemme varkoon jäljellä. Me jatketaan edelleen tapauksen tutkimista. Tilanne on totta kai poikkeuksellinen, mutta kyllä mä melkein vakuutan, että me saadaan tää homma ratkaistua mahdollisimman pian. Onko varkaudella vaikutusta jouluun? No, vaikutuksia jouluun on todella vaikea arvioida, mutta kyllä mä luulen, että saadaan tää homma jouluaattoon mennessä ratkaistua, että päästään sitten kaikki viettämään porukalla joulua. Olenko minä varastanut sinut? Kuulitko? No, kuulin! No? No, miksi sinä sitten istut täällä bussissa poliisin etsimään salkun kanssa? Niin olenko? Olisi varmaan hyvä, jos muistaisit. Mikä sinua oikein vaivaa? Olisiko vaikka muistimenetys?